Good morning! Bloody hell! Where's the whiskey? Pojat löysivät hyvän kuvauspaikan tulevaan elokuvaan. Illuusio taisi juuri sortua. Minäkin lähden Nervecentreen. Hei vaan. Täällähän minä. My name is Kirsty Meinheimer and I work for the Northern Periphery Program Secretariat. The Northern Periphery Program is a European funding program and we deal with regional development in 9 program partner countries, and I work as a communications manager. We are here for our annual conference. We do one every year, some bigger and some smaller. This is one of our bigger conferences, and we are back in Derry, Londonderry, because we started here with the first meeting for this program here in 2007. And now at the end of the program we're coming back here after having achieved a lot of nice things with the project. This place is not for females. No niin, elikkä Product of Scotland ja Irlannissa on vissiin rikki. Näin. Älähän nyt Joonas. Tero on tunnettu putkimies Torniossa ja korjaa röörin kuin röörin. Mistä tästä kun vetää? No nyt, näin. No niin, tää vissiin vaan vähän pumpaa. Tulla netissä. Irlantilainen nettipistoke. Tää on varmaan useamman tunnin sessio tää. Voi tehdä töitä sun.